Meille kuntoutujille on hirveän tärkeää se, ettei me jäädä masentuneena yksinään vaan sinne kotiin ja eristäydytä toisista ihmisistä silloin, kun meillä on paha olla. Ja nyt mä haluaisin tehdä semmoisen tikkataulun tänne seinälle. Mä piirrän sen näin, että tässä on tää napa 10. Sitten on seuraava. Onko se 9 vai 8? Ja sitten tässä on vielä seuraava kehä näin. Ja nyt tarkoitus on semmoinen, että laitetaan meille tärkeitä ihmisiä tämmöiseen tikkatauluun. Eli keskelle tätä tikkataulua tulee ne ihmiset tai ihminen, jonka sä koet kaikista lähimmäksi sun elämässäsi. Ja sen ei tarvi olla välttämättä puoliso ja lapset ja vanhemmat ja sillä tavalla perhe. Se voi olla vaikka sun terapeutti tai se voi olla vaikka hyvä ystävä, joka on sulle tärkeä. Tai se voi olla vaikka mielenterveysyhdistys, joka on sulle kaikista lähin paikka, missä sä oot. Se saa siis olla myöskin joku instanssipaikka tai taho tai myöskin näin. Ja sitten seuraavalle kehälle tulee sitten se, joka on seuraavaksi lähimpänä mua, mutta ei ole ihan kaikkein lähimpänä. Ja sitten seuraavalle kehälle tulee se, että ketä on kauempana, mutta kuitenkin kuuluu sun elämässä. Mites Samuli, ketä sä sanoisit, että kuuluu sun elämässä tähän kaikkein lähimpään elämäntahoon? Lapsuuden perhe. Joo. Lapsuuden perhe. Mitäs Maarit? Kyllä mä sanoisin, että mun lapset. Lapset? Joo, Meilläkin haluaisin sanoa miehen, mutta kun se ei ole. Ehkä. Niin, mutta jos se menee seuraavalle kehälle. Aivan. Ja sitten saaks vielä liittää? Saa. Kyllä mä koen klubitalon yhteisön. Klubitalon yhteisö, kyllä. Hyvä. Mitäs Jukka? No, kyllä mulla ehdottomasti mun 2 tytärtä on kaikki läheisemmät. 2 tytärtä on läheisiä. Joo. Kun on tällainen eronnut, niin ja äiti tietysti. Miehellä Oma äiti on tärkeä. Kyllä. Se on hyvä, että en saa niitä, kun itsellä taas ei ole niin läheinen suhde oma äiti. Niin, mutta se on erilaisia suhteita niin, eri ihmisillä. Joo. Mites Samuli sitten, kuka olisi niinku sellainen seuraavaksi lähinnä näiden läheisten niinku jälkeen, kuka on sitten seuraavaksi lähinnä? No, jos se on lähiperhe, niin muut sukulaiset. Muut sukulaiset. Laitetaanko tänne niin? Joo. Mitäs sitten? Mulla tulisi mies vasta siinä. Joo. Niin, ettei se aina mene niin kuin ajattelisi. Ei se aina mene. Niin, kyllä. Ja sit, osaat sanoa? mä vaan pistäisin terapeutin tuohon. Kyllä. Joo. Terapeutti on hyvin tärkeä monelle kuntoutujalle. Joo, kyllä. Mitäs Jukka? No, kyllä varmaan sekä sisko että veli on ollut aika tiivis yhteisö. Niin. Perhekeskeinen yhteisö. Sisko ja veli. Joo. Ja sitten mennään vielä tänne kauemmaksi, että ketä on sitten kauempana, mutta kuitenkin kuuluu sun elämääsi. Ketäs? No, mitä nyt on noita esimerkiksi yhdistyksessä, niin Tavanta ja Klubitalolta. Eli ystävät ja tuttavat mielenterveysyhdistyksistä ja Klubitalolta. Joo. Joo. Ystävät ja tuttavat. MT, mikä se on?
yhdistykset ja klubitalo. Hyvä. Mites Maarit? Mulla tulee lapsuuden perhe siitä. Lapsuuden perhe. Joo. Ja sitten Jukka. No, kyllä varmaan niin työkaverit ja ystävät on Joo. sitten ne lukuisa joukko ystäviä. Se on hyvä, että mulla on tosi monet taas ystävät. Sori, mä heitän tänään. Ei. Joo. Niin, joo. Työkaverit ja lukuisat ystävät. Nyt sitten mietitään sellaista juttua, että koetteko te yksinäisyyttä? Mites Samuli? No en juurikaan. En oikeastaan koe. Et koe yksinäisyyttä, hyvä. Mites Maarit? En me enää niin paljon, ennen ehkä enemmän, mutta nyt kun mä oon tuolla klubitalolla käynyt, niin on tullut sellainen yhteisö. Aivan. Että se kyllä se vaan sen, että lähtee liikkeelle, niin sitten. Joo. Mä haluan kertoa sitten tästä, kun sä puhuit klubitalosta. Joo. Mulle on myös tärkeä paikka ollut klubitalo, mutta mielenterveysyhdistykset myöskin. Minä aikanaan niin olin sellaisessa kuin laturissa ja silloin se oli paljon hoidollisempi ja semmoinen tiiviimpi yhteisö, mutta ne tekivät kotikäyntejä ja siellä oli iltapiste, kun mä olin kanssa sillä masentunut, että mä en oikein aamulla päässyt kunnolla liikkeelle. Ja se oli iltapiste ja ne teki kotikäyntejä ja se oli aikanaan tosi tärkeä juttu mulle. Silloin mulla ei vielä ollut niin paljon ystäviä, mutta oli ystävät hylänneet sen siihen, kun mä sairastuin. Laturin jälkeen mä menin tutustumaan sitten tukiyhdistys Majakkaan. Ja tukiyhdistys Majakassa mä pääsin taas vähän eteenpäin kuntoutumisessaan sen takia, että mä menin ryhmiin mukaan, mä menin juhliin mukaan, mä menin matkoille mukaan. Mä aloin itse pitää ryhmiä, Mielimaasta-ryhmää ja moniäänisten ryhmää mä pääsin johtokuntaan ja mä sitten loppujen lopuksi, kun Majakka oli Mielenterveyden keskusliiton tämmöinen jäsenjärjestö, niin mä pääsin sitten vielä, mut valittiin Mielenterveyden keskusliiton liittovaltuustoon ja kaikkea. Et oli niinku ensiksi laturi, joka oli hyvin tiivis ja hoidollinen ja semmoinen. Sen jälkeen tuli Majakka ja se avasi mulle paljon teitä ja näin poispäin. Ja sitten sen jälkeen mä oon tutustunut klubitaloon, joka on mua auttanut paljon. Klubitalo auttoi esimerkiksi siinä, että mä menin semmoiseen aikuisten valmentavaan ja kuntouttavaan kouluun Diakonia-opistolle. Ja sen jälkeen kävin tuommoisen kotitalouskoulun Espoossa ja nyt mä oon sitten päässyt klubitalon kautta siirtymätöihin ja oon Ortonilla arkistoapulaisena. Ja se ei ole mikään vitsi, että nämä klubitalo ja mielenterveysyhdistykset voi tulla tosi läheisiksi ihmisille. Ne tulee tosi tärkeiksi paikoiksi. Esimerkiksi kun mä oon joskus ollut mainostamassa Majakkaa esimerkiksi vaikka mielenterveysmessuilla, niin mä oon aina sanonut, että siellä sulle ei tarvitse olla titteleitä eikä mitään kunniamerkkejä, että sä voit tulla sen oman elämäsi kanssa, jos ei sulla ole mitään muuta kuin se sairaus, niin sä tuut sit vaan sen sairautes kanssa sinne yhdistykseen. Joo. Toi oli. Sä kerroit paljon enemmän mulle nyt, mitä mä oon kuullut sinulta aikaisemmin. Okei, no niin. Munkin täytyy nyt tunnustaa sen verran, että mulla on ollut sellainen masennusjakso kanssa tässä, että mä oon ihan vaan ammattilaisena tässä, että mulla on myöskin ollut tällaista. Masentuneisuutta. Joo. Ja sen takia myöskin tämä mielenterveyshoitaja
työ tuli tähän Aivan. kuntoiluun itse. Aivan. Aivan. Se on tärkeää, että myöskin se, joka on hoitajana tai terapeuttina kuntoutujalle, että hän myöskin joko itse on kokenut jotakin siitä, että hän pystyy ymmärtämään masentunutta ihmistä, mutta toinen vaihtoehto on sitten se, että ammattilaisen parina on kokemusasiantuntija, niin että ammattilainen kertoo sen teoreettisen tietopuolen ja kokemusasiantuntija antaa oman kokemuksensa siihen